Minecraftin pelottavin pelaaja. Oletko kenties törmännyt häneen Realmissa? Onko hän hullu? Miksi kuuluisat tubettajat, esimerkiksi Keitso, Lertsa ja monet muut pelkäävät häntä? Vuosi oli 2025. Kesäloma oli juuri alkanut. Ja monilla on juuri tällöin tylsää. Saatat tylsän päiväsi vuoksi scrollata YouTuben syöväreitä. Kenties aiheista, joita sinua kiinnostaa. Esimerkiksi lempipalikkapelistäsi, Minecraftista. Olet saattanut törmätä kasvuunsa päässeen kanavaan nimeltä Kanakeitto 555. Hän on humoristisilla videoillaan tavoittanut suuren osan katsojia lyhyessä ajassa. Hän niin sanotusti katutunnettu jo Minecraft Suomi-genreissä. Miksi siis puhun hänestä? Koska jokaisella ihmisellä on puoli, jonka he näyttävät maailmalle, ja toinen puoli, joka pysyy vain suljettujen ovien takana. Vuosi oli 2025. Syksy oli tulossa. Aloin hengaamaan kautta pelaamaan kyseisen Kanakeiton ja pienen muun porukan kanssa enemmän Minecraftissa. Minä ja muutkin porukastamme olimme aluksi iloisia siitä, sillä hän oli hauska. Kana sai kaikki aina nauramaan tyhmillä jutuillaan, ja tämä sama energia kantautui myös hänen videoihinsa. Kaikki oli hauskaa vielä kuin se kesti. Yksi päivä useitten iltojen seasta nauraamme Kanan jutuille niin kuin yleensäkin, kunnes kyseisenä iltana kaikki hiljentyivät ja jäätyivät paikalleen. Kanakeitto päästi oudon äänen, joka kuulosti joltain eläimeltä. Ääneä on vaikea kuvailla, mutta kaikki totesi sen, että se ei voinut kuulua ihmisestä. Annoimme asian olla, kunnes sama ääni toistui uudestaan. Päätimme kysyä Kanakeitolta, mikä on vialla, kunnes Kanakeitto häipyi puhelusta. Myöhemmin ajattelimme lopun porukan kanssa pelata vähän Realmi-pelejä, eli toisin sanoen mätkiä toisiamme. Päädyimme servulle ja kaiken hälinän keskeltä kuulimme jotain, jota olimme kuulleet ennenkin. Naurun. Avasimme kaikki televisiomme ja vertailimme hullujen huoneesta kadonneen potilaan naurua Kanakeiton nauruun. Eli jos yhdistit johtolangat, tämä Realmissa pelaava heppu, Kanakeitto, oli hullu. Kaikki meistä olivat iloisia, sillä Kana oli hauska, mutta kun hän näytti pimeän puolensa, paloimme niin kuin puu. Kaikki nämä vitsit Kanakeitolta eivät olleet huumoria, vaan Kanakeiton hulluutta. Useat pelaajat ovat kuulleet Kanakeiton hihittämässä yksin Minecraft-servuilla, jossa ei ole muita pelaajia. Ja tämä tekee Kanakeitosta pelottavimman Minecraft-YouTubettajan.